Sun on ihan turha yrittää vältellä mua. Oo kiltti ja jätä mut rauhaan. Joo, heti kun mä saan mun rahat. Ei mulla on niin paljon. No sit sä hankit lisää. Niinku mistä? No se on sun ongelma. Pöllit vaikeutta, senhän sä osaat. Mä en olis ikinä varastanut sulta, jos mun ei olisi ollut ihan pakko. Ilman niitä rahoja mä en ois päässyt. Edelleen. Toi ei oo mun ongelma. Sulla on tasan 2 päivää aikaa saada ne rahat kasaa tai muuten saat kärsii. Laita. Joo, esittelen jotain kysymyksiä. Hei, mitä toivoisit, me tehtäisiin seuraavaksi? No, jos vaikka sovittais siitä, että mä voisin jäädä Helsinkiin. Me puhuttiin toi jo. No niin, mut viimeksi sanoit vaan vääriä vastauksia. Ja tuskin sen seniorin seura mua päihittää. Ees, mikä kuka? Ullan vai? Ei kun Helenan. Äläs puhu tohon sävyyn mun vaimosta. Vaimo. Se voisi olla sun mummois. No, ihan sama, kuhan vaan suostuu. Mulla on muutenkin se Iidan kanssa vielä vähän jutut kesken. Mistä sä oikeastaan tunsit sen? No, ehkä mä kerron, jos sä annat mun jäädä. Pysykööt sit salaisuutena? Ei sun tarvii hyvitellä sitä puhelinjuttua. Kunhan lupaat olla sekaantumat mun asioihin. Kunhan sä lupaat kertoa mulle, jos sulla on jotain. Joo, voisin kertoa vessassa. Pärjät sä? En mä nyt sun mukaankaan oo tulossa. Aika kivan näköinen toi sun kundikaveris. Mitä sä haluut? Ei kun tulin vaan muistuttaa, että kello käy. Tik, tak. Ja on mun sulle muitakin hyviä uutisia. Mä nimittäin jään Helsinkiin. Eli me tullaan jatkossa näkemään tosi usein.